Maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä. Toinen on ne raukat, jotka aina sanovat, voi, minua on niin satutettu. Toiset ovat niitä, jotka eivät tee mitään, vaikka ovat loukkaantuneita. Päätä, kumpi haluat olla, sillä elämä ei palkitse niitä, jotka itkevät. Elämä tervehtii niitä, jotka taistelevat. Nyt kerron sinulle, miten voit elää niin kuin sinulle ei tapahtuisi mitään, ei itkemällä kuin lapsi. Näytän sinulle, miten seisot kuin mies, kuin nainen, kuin ihminen, jolla on selkäranka. Oletko valmis? En välitä, jos et ole valmis. Aloitetaan. Älä näytä tunteitasi kenellekään. Jos näytät, että itket, häviät. Jos näytät olevasi vihainen, häviät. Jos näytät, että sinua pelottaa, olet jo hävinnyt. Tunteiden näyttäminen on polvistumista saalistajan edessä. Tässä maailmassa ei ole myötätuntoa. Kukaan ei osoita myötätuntoa. Kuka tahansa, joka haistaa heikkoutesi, hyökkää kimppuusi, taistelematta, ajattelematta, armotta. Koska elämä ei anna anteeksi heikoille, joten sinulla ei ole ylellisyyttä näyttää tunteitasi kenellekään. Mitä tahansa myrskyä sisälläsi raivoaa, et näytä sitä ulospäin. Kasvosi ovat kuin kiveä, silmäsi ovat kuin jäätä. Näytät siltä, ettet tunne mitään. Sillä heti kun näytät tunteesi, et enää koskaan näytä samalta toisen silmissä. Ihmiset sanovat ymmärtävänsä sinua, mutta he valehtelevat. Todellisuudessa he vain odottavat tilaisuutta. He odottavat heikkoa hetkeäsi. Sitten he käyttävät sinua hyväkseen, murskaavat sinut, nöyryyttävät sinua. Sinun on siis haudattava jokainen pettymys, jokainen petos, jokainen kipu sisällesi. Vaikka kärsisit kuinka paljon, pidät sen salassa. Vaikka olisit vihainen, äänensävysi ei muutu. Vaikka olisit surullinen, katseesi pysyy samana. Tunteiden hallitseminen on kuin ottaisit elämäsi ratin. Kun menetät hallinnan, sen takaisin saaminen vie vuosia. Vahvana esiintyminen on kurinalaisen valinnan tulos, ei hetkellinen refleksi. Osa sinusta huutaa ja käskee sinua päästämään irti. Sinä et kuuntele. Todellinen vahvuus ei ole siinä, ettei tunne, vaan siinä, että hallitsee tunteitaan. Joten itketpä sitten, tai murtut, tai murenet sisäisesti, älä tee sitä kenenkään nähden. Jos haluat itkeä, sulje ovesi, sammuta valo, tee se kenenkään näkemättä. Mutta kun tulette ulos, teillä on kasvot kuin betonista, ryhdikäs asento, selkeä katse. Mitä tahansa tapahtuukin, älä anna kenenkään nähdä, että olet loukkaantunut. Tämä maailma kunnioittaa sotureita, ei heikkoja. Muistakaa, että haavoittuminen taistelussa ei ole heikkoutta. Heikkous on sitä, että istut haavojesi päällä ja itket. Sinä olet soturi. Sinä seisot haavasi kanssa. Kävelet kuin mitään ei olisi tapahtunut. Sattuuko se? Sinuun sattuu. Petetäänkö sinut? Sinua petetään. Mutta et anna sen näkyä kasvoillasi, sillä elämä suosii niitä, jotka ovat todella vahvoja, ei niitä, jotka teeskentelevät olevansa. Tästä lähtien sinulla on vain yksi sääntö, elä tunteitasi sisäisesti ja tapa ne ulkoisesti. Sillä hetkellä, kun näytät tunteesi, annat vastustajillesi taistelukartan, revi kartta kappaleiksi, piilota asemasi, nosta kilpi ylös, jatka taistelua. Nolla odotusta. Ne, jotka odottavat jotain elämältä, häviävät. Ne, jotka odottavat ihmisiltä, kärsivät. Odotus on heikkoutta. Ihminen, jolla on odotuksia, on tuomittu saamaan elämästä läimäyksen, sillä todellinen elämä ei ole reilua. Ihmiset eivät ole uskollisia. Maailma ei näe, kuinka hyvä olet. Se ei palkitse sinua kovasta työstäsi. Et ehkä saa sitä, mitä luulet ansaitsevasi. Sinun on siis nollattava odotuksesi. Et odota keneltäkään mitään. Et odota apua. Et odota tukea. Et odota kiitoksia. Et odota ymmärrystä. Et haaveile siitä, että sinusta välitetään. Koska useimmat ihmiset välittävät vain itsestään. Niin kauan kuin olet heille hyödyllinen, olet olemassa. Sillä hetkellä, kun et ole heille hyödyllinen,
sinut unohdetaan, hyväksytte sen ja jatkatte matkaanne yksin. Kenenkään ei tarvitse ymmärtää teitä, kukaan ei ole teille mitään velkaa, elämä ei lupaa teille mitään, ei onnea, ei menestystä, ei rauhaa. Kaikki on sinun omaa kamppailuasi. Kukaan ei ota sinua kädestä kiinni ja johdata huipulle. Kukaan ei taputa selkään ja sano hyvin tehty. Heti kun alat odottaa, menetät voimasi, koska toivo halvaannuttaa sinut, jos se on väärässä paikassa. Ajattele asiaa näin. Elämä on taistelukenttä. Sinulla on kädessäsi miekka. Ympärilläsi on tuhannet vihollisia. Onko järkevämpää odottaa ihmettä vai purra hampaat irvessä ja kulkea omaa tietäsi? Vastaus on ilmeinen. Teet oman tiesi, taistelet omalla miekalla. Kukaan ei auta sinua. Älä odota aplodeja, kun teet hyvää. Jos uhraudut, älä odota kiitollisuutta. Jos olet lojaali, älä odota mitään vastineeksi. Älä odota mitään, sillä niin kauan kuin teillä on odotuksia, te murtutte, ja murtuessanne teistä tulee heikompia. Heiketessäsi hajoat ja luovutat. Niinpä pyyhitte lauseen ansaitsen jotain pois mielestänne. Kenenkään ei tarvitse antaa teille mitään. Kenenkään ei tarvitse rakastaa teitä. Kenenkään ei tarvitse arvostaa teitä. Todellinen vapaus on sitä, ettei ole odotuksia. Todellinen voima on rohkeutta kulkea yksin. Sillä hetkellä, kun nollaat odotuksesi tänään, sinusta tulee elämän todellinen pomo. Älä anna kenenkään antaa sinulle mitään. Älä edes pyydä sitä. Ota kaikki itsellesi, käy omat taistelusi, kiipeä omalle vuorellesi, ja kun saavut huipulle, älä kiitä ketään. Sinä päivänä, kun sinulla ei ole odotuksia, katkaiset kahleesi, eikä kukaan tässä maailmassa voi estää miestä katkaisemasta kahleitaan. Sinä et reagoi. Jos jokainen sana tai teko laukaisee sinut, olet heikko. Jos reagoit välittömästi jokaiseen provokaatioon, olet pelin orja. Todella vahva ihminen ei liiku edes silloin, kun häntä provosoidaan. Jopa silloin, kun hänelle tehdään temppuja, hän pysyy reagoimattomana kuin tunteeton patsas, koska hän tietää, että reagoiminen merkitsee hallinnan luovuttamista toiselle osapuolelle. Aina kun suuttuu, kun loukkaantuu, kun puolustautuu, luovuttaa oman valtansa. Onko joku loukannut sinua? Ette välitä. Joku on tehnyt sinulle vääryyttä. Ette edes liikuta kasvojanne, sillä reagoimattomuutesi on hänen suurin tappionsa. Joka hetki, kun et reagoi, nouset tasoa. Jos alatte haukkua niitä, jotka haukkuvat kuin koirat, teistä tulee yksi heistä. Siksi ohitatte jopa ne, jotka katsovat teitä suoraan silmiin, ikään kuin ette kuulisi heitä. Sillä hiljaisuus on suurin merkki hallinnasta. Elämässäsi tulee olemaan ihmisiä, jotka haluavat sinulle pahaa. Tulee olemaan niitä, jotka etsivät provokaatiota. Tulee niitä, jotka yrittävät suututtaa sinut. Tulee niitä, jotka koettelevat rajojasi. Nämä ovat normaaleja. Kysymys kuuluu, missä vaiheessa räjähtää? Jos suututte helposti, teitä on helppo manipuloida. Jos loukkaannut helposti, jos otat kaiken henkilökohtaisesti, olet nukke kaikkien käsissä. Älä siis reagoi välittömästi sinuun kohdistuvaan hyökkäykseen. Poreileeko sisälläsi viha? Tukahduta se. Onko sinua kohdeltu väärin? Ole kärsivällinen, sillä todelliset soturit ovat kiinnostuneita suurista voitoista, eivät hetkellisistä taisteluista. Jos annat egosi poljettavan tänään, koko elämäsi poljetaan huomenna. Ette juokse pienten voittojen perässä, ette etsi turvaa hetkellisistä purkauksista silittääksenne ylpeyttänne, hallitsette tilannetta. Hallitset tuntemasi vihan, tuntemasi katkeruuden ja katkeruuden. Haluaako joku suututtaa sinut? Kasvosi eivät muutu. Onko joku provosoimassa sinua? Ette reagoi lainkaan. Teeskentelet, ettei heitä ole olemassa. Koska vahva ihminen valitsee, milloin ja missä taistelee. Joku, joka hyppää jokaiseen provokaatioon, häviää alusta alkaen. Niin kauan kuin et reagoi, kasvat. Mitä kauemmin et reagoi, sitä vahvemmaksi tulet.
Muista, että todellinen vihollisesi ei ole se, mitä muut sanovat, vaan heikkous sisälläsi. Voita tuon heikkouden, hallitse tuon tulen. Vasta silloin olet todella voittamaton. Harjoita mieliä kuin taistelukenttää. Mielen harjoittelu on tärkeämpää kuin kehon harjoittelu. Riippumatta siitä, kuinka vahvaksi teet kehosi, mielesi heikkoudet voittavat sinut aina. Kun mielesi on heikko, olet heikko. Sinun on treenattava mieltäsi kuin taistelukenttää. Joka päivä koettelet mielesi rajoja, joka päivä annat sille uuden haasteen. Aivan kuten soturi treenaa kehoaan joka päivä, teidän on valmistettava mielenne taisteluun joka hetki. Vihollisesi voivat hyökätä kimppuusi milloin tahansa. Elämä voi heittää tiellesi kaikenlaisia esteitä. Muista kuitenkin yksi asia. Se, jolla on vahva mieli, selviää jokaisesta taistelusta voittajana. Sinun on valmisteltava mielesi taisteluun, sillä siitä kaikki alkaa. Jos mielesi on heikko, vaikka kehosi olisi kuinka vahva, se romahtaa aina. Pelko, huoli, ahdistus, nämä ovat mielesi vaarallisimpia vihollisia. Sinun on taisteltava niiden tuhoamiseksi. Se ei tule olemaan helppo taistelu, sillä mieli, kuten maa, ottaa vastaan kaikenlaista likaa ja kasvaa siinä, mutta te puhdistatte tämän lian, puhdistatte mielenne, ohjelmoitte sen niin, että siinä on vain soturimieli. Kun tämä maailma yrittää tuhota teidät, mielenne voima pitää teidät pystyssä. Kun ihmiset yrittävät pettää teitä, mielenne näyttää teille oikean tien, ette tyydy pelkkään fyysiseen voimaanne. Mielen harjoittelu oikealla tavalla on voimakkain aseenne, joka tukee teitä kaikissa tilanteissa. Ennen kuin saavutatte tämän, ette pysty saavuttamaan todellista voimaa. Joka päivä teet jostakin mielesi osasta vahvemman, joka kestää paremmin kaikkia haasteita. Kun mielesi on valmis taistelemaan, mikään ei ole mahdotonta, sillä elämä odottaa valmistautunutta. Mielen pitäminen vahvana on perusta jokaiselle taistelulle, jonka voitat elämässä. Jos et pysty tekemään mielestäsi taistelukenttää, kuka tahansa vihollinen voi voittaa sinut. Mutta jos harjoittelet mieltäsi kuin soturi, kukaan ei voi tuhota sinua. Taistelu alkaa ja voittosi riippuu mielesi vahvuudesta. Oletko valmis? Rakenna itsellesi pieniä voittoja. Elämässä ei ole kyse yhdestä suuresta voitosta. Suurin virhe mielessäsi on nähdä kaikki hetkellisenä mestaruutena. Todellinen voitto koostuu pienistä voitoista. Otat pieniä askelia, joka päivä tulet joka hetki hieman vahvemmaksi. Kukaan ei pääse huipulle kerralla. Hitaasti, tasaisesti, joka päivä saavutatte pieniä voittoja. Nämä pienet voitot saavat sinut kasvamaan. Et ehkä tajua sitä aluksi, mutta ajan mittaan nämä pienet voitot tekevät sinusta jättiläisen. Yksi askel tänään, toinen huomenna. Joka päivä teidän on oltava vähän parempi, vähän vahvempi. Kukaan ei kestä hetken menestystä. Jos et voita joka päivä, häviät. Vaikka sinulla olisi suuria tavoitteita, sinun on otettava pieniä askeleita niiden saavuttamiseksi. Ensisijaisen tavoitteesi pitäisi siis olla pieni voitto joka päivä. Aamulla aikaisin herääminen, liikunta, vaikean tehtävän suorittaminen. Jokainen niistä on voitto. Nämä pienet voitot johtavat lopulta suureen menestykseen. Jokainen voitto on portti toiseen voittoon. Jos tiedät, mitä sinun on tehtävä tänään, aloita heti. Voita se pieni voitto. Nouseminen 10 minuuttia aikaisemmin on voitto. Vaikean puheen läpivieminen tänään on voitto. Kun kasvatat itseluottamustasi, nouset päivä päivältä korkeammalle ja korkeammalle. Pienten voittojen tavoittelu tuo esiin todellisen voiman sinussa. Muista nimittäin, että jos ihminen ei tiedä, kuinka monta pientä voittoa hänellä on, hän ei koskaan näe suuria voittoja. Jokainen pieni voitto, jonka voitat joka päivä, vie sinut askeleen eteenpäin, hitaasti mutta varmasti. Vaikka sinulla olisi suuri tavoite, se ei ole vain se suuri voitto. Tee tavaksesi voittaa näitä pieniä voittoja joka päivä.
Voita tänään, voita huomenna, voita voitto joka päivä. Pienet voitot valmistavat sinua suureen voittoon, ja lopulta kun saat tuon suuren voiton, huomaat, että se kaikki oli noiden pienten voittojen summa. Ota vielä yksi askel, vielä yksi voitto. Rakenna vain pieniä voittoja suurta tavoitettasi varten. Suljet menneisyyden kirjan. Menneisyytesi ei voi määritellä sinua. Vaikka menneisyytesi olisi kuinka tuskallinen tahansa, se ei voi muokata sinua tästä päivästä lähtien. Jos elät menneisyytesi kanssa, kuolet joka päivä vähän enemmän. Menneisyydestäsi tulee taakka, joka hitaasti kuluttaa sinua. Sinun on siis kirjoitettava se pois. Monet ihmiset elävät menneisyytensä kanssa, pyörivät virheissään ja murehtivat menetyksiään. Mutta muista, että mitä enemmän haikailet menneisyytesi perään, sitä enemmän laiminlyöt tulevaisuutesi. Jokainen kipu, jokainen virhe, jokainen menetys voi tehdä sinusta vahvemman. Mutta jos olet juuttunut menneisyyteen, et voi kasvaa. Soturi jättää menneisyyden taakseen. Voitto tai tappio, tapahtui mitä tahansa, hetki jää. Et voi antaa tuon hetken viedä tilaa kehossasi tai sielussasi. Ollaksesi valmis seuraavaan taisteluun sinun on pyyhittävä menneisyys pois. Vaikka menneisyytesi olisi kuinka tuskallinen, vaikka olisit ollut kuinka väärässä, et ota askelta taaksepäin. Virheesi eivät määrittele sinua. Ainoa asia, joka tekee sinusta vahvemman, on se, että opit niistä. Jos olet kerran kaatunut, sinulla on rohkeutta kaatua uudelleen, mutta sitä varten sinun on jätettävä menneisyys taaksesi. Menneisyys on kuin aave, joka tappaa sinut askel askeleelta. Joka päivä se muistuttaa sinua, joka hetki se myrkyttää sinut. Mutta on sinun tehtäväsi karkottaa tämä aave. Kirjoitat menneisyydessä tekemäsi virheet, menetykset, jokaisen hetken, joka on satuttanut sinua, muistivihkoon, ja suljet sen. Kun suljet tuon muistikirjan, avaat uuden sivun elämässäsi. Rauhan tekeminen menneisyyden kanssa ei tarkoita, että jäät siihen jumiin. Mitä enemmän haikailet menneisyydessä, sitä enemmän menetät tulevaisuutesi. Sinun on annettava anteeksi menneisyytesi ja siirry eteenpäin ottaaksesi askeleen tulevaisuuteen. Nykyhetken kohtaaminen on tulevaisuutesi kohtaamista. Menneisyytesi ei voi koskaan pidätellä sinua. Kukaan ei voi määritellä sinua menneisyytesi perusteella, vaikka se olisi kuinka tuskallista. Sinä kirjoitat oman tulevaisuutesi. Sulje siis menneisyyden kirja. Menneisyys ei hallitse sinua, sinä hallitset menneisyyttä. Menneisyytesi, virheesi tai menetyksesi eivät määrittele sinua. Sillä olet olemassa vain sen vuoksi, kuka olet tänään. Pysyt erossa ihmisistä, jotka valittavat koko ajan. Ihmiset, jotka valittavat jatkuvasti, estävät sinua saavuttamasta tavoitteitasi. He elävät elämänsä joka hetki tekosyiden varassa. Minulla ei ole aikaa, minulla ei ole mahdollisuutta. Kaikki menee pieleen, kaikki ovat minua vastaan, kaikki ovat tielläni. Näitä sanoja he sanovat koko ajan. Mutta valittaminen ei muuta mitään, se vain vetää sinut kuoppaan. Jos teillä on tapana valittaa, vietätte elämänne kiertäen ja kiertäen samassa paikassa. Ihmiset, jotka valittavat, vetävät sinut alas. Heidän negatiivinen energiansa tarttuu sinuun. Heillä on aina heikko mieli ja he jakavat sen kanssasi. Tällaiset ihmiset eivät halua sinun menestyvän elämässä. Koska he tietävät, etteivät he voi menestyä, he haluavat, ettet sinä menesty. Se, että olet jonkun sellaisen ihmisen seurassa, joka aina valittaa, pitää sinut kaukana tavoitteistasi. Pysy siis kaukana heistä. Jos haluat arvostaa itseäsi, vietä aikaa sellaisten ihmisten kanssa, jotka lakkaavat valittamasta ja etsivät ratkaisuja joka tilanteeseen. Valittaminen on helppoa. Kuka tahansa voi valittaa, mutta ratkaisujen etsiminen, toimintaan ryhtyminen on kovaa työtä, joten tee vaikeinta. Jos olet jumissa ongelman kanssa, etsit ratkaisun, ryhdyt heti toimiin. Ette valita löytääksenne ratkaisun,
Valittaminen on heikkoutta, ette syytä ketään. Aina kun syytätte, huomaatte, että ette ota vastuuta. Älä koskaan kuuntele valittajan neuvoja. He vain leikkivät uhrin roolia. Sinä et ole uhri. Olette soturi. Soturit voittavat ongelmat. Joku, joka aina valittaa, ei etsi ratkaisua, vaan haluaa vain korostaa uhrin asemaansa. Pysykää siis kaukana heistä. Heidän huolensa eivät saisi vaikuttaa teihin. Heidän negatiivisten ajatustensa ei pitäisi laskea sinua alas. Olet aina sellaisten ihmisten kanssa, jotka etsivät ratkaisuja. He opastavat teitä, he nostavat teitä ylös. Keskityt niihin, jotka ryhtyvät toimiin, et niihin, jotka valittavat. Jos elämässäsi on valittajia, sinusta tulee valittaja. Ette putoa siihen kuoppaan. Pysytte siis heti erossa ihmisistä, jotka valittavat koko ajan. Menestys ei tule valittamisesta, vaan ratkaisujen löytämisestä. Suojelet sinua itsesi itsekurinssilla. Itsekuri on ainoa asia, joka vapauttaa sinut. Jos sinulla on tavoite, jos sinulla on tarkoitus, tarvitset kurinalaisuutta sen saavuttamiseksi. Kaikki elämässä jonottaa häiritäkseen sinua. Tulee päiviä, jolloin et halua nousta sängystä, hetkiä, jolloin haluat luovuttaa, aikoja, jolloin olet väsynyt. Mutta tässä kohtaa itsekuri tulee kuvaan mukaan. Maailmassa, jossa kaikki yrittää pidätellä sinua, itsekuri on suojasi. Vahvista tuota kilpeä joka päivä hieman enemmän. Itsekuri on samojen velvollisuuksien täyttämistä joka päivä, olipa se kuinka haastavaa tahansa. Noina vaikeina hetkinä, jolloin sanot, minä lopetan tänään, silloin itsekurin pitäisi astua kuvaan. Jos selviät tuosta hetkestä, et ole enää tavallinen ihminen. Teidän on koeteltava itsekuria joka päivä voittaaksenne vaikeudet. Tie haluamasi päämäärään vaatii joka päivä hieman enemmän itsekuria. Mitä kurinalaisempi olet tänään, sitä vahvempi olet huomenna. Itsekuri on ainoa kilpi, joka pitää sinut oikealla tiellä ja suojelee sinua kaikelta, mitä kutsutaan unelmiksi. Jotta et poikkeaisi tavoitteestasi, taistelet itsekurillasi joka hetki. Ota yksi askel tänään, toinen askel huomenna, joka hetki joka päivä, jatka tielläsi itsekurillasi. Jos sinulla on tavoite, taistelet joka päivä tavoitellaksesi sitä. Rakenna tuota kilpeä, joka päivä se on hieman vahvempi. Teet tuosta kilvestä niin vahvan, ettei mikään ulkoinen tekijä pysty tuhoamaan sinua. Ainoa tapa tehdä tämä on haastaa itsekuria joka päivä ja asettaa uusi raja. Menestyksessä ei ole laiskuutta. Mitään tavoitetta ei voi saavuttaa ilman itsekuria. Rakenna siis itsellesi kilpi joka päivä. Tämä kilpi pitää sinut pystyssä. Mikään ei pysäytä sinua. Tänään ja joka päivä olet kurinalainen. Itsekurisi muokkaa itsetuntoasi. Mitä suuremmat tavoitteet sinulla on, sitä vahvempi itsekurisi on. Jokaisessa vaikeudessa, jokaisessa esteessä itsekurisi suojelee sinua ja johdattaa sinut menestykseen. Sinä kudot oman kilpiisi. Tunnistat oman arvosi ilman ulkopuolista hyväksyntää. Et mittaa todellista arvoasi muilta saamallasi hyväksynnällä. Jos sinun on nähtävä itsesi muiden silmin, et tule koskaan elämään elämääsi haluamallasi tavalla. Ihmisen arvoa ei mitata sillä, mitä muut ihmiset ajattelevat. Todellinen arvo tulee vain sisältä. Se, miten muut näkevät sinut, ei määrittele sinua. Todellinen voimasi piilee uskossasi itseesi. Jos tarvitset muiden hyväksyntää, olet aina riippuvainen muista. Se tekee sinusta heikon. Itsearvosi määräytyy vain sisäisen voimasi, sisäisen potentiaalisi mukaan. Aina kun tunnet pakon hakea ulkopuolista hyväksyntää, itseluottamuksesi horjuu. Mutta kun syleilet sisäistä vahvuuttasi, luonnettasi, tavoitteitasi, se mitä muut sanovat ei vaikuta sinuun. Koska tiedät arvosi, sinun ei tarvitse todistaa itseäsi kenellekään, et elä hyväksyntää varten. Elämässä ei ole kyse siitä, miten muut näkevät sinut, vaan siitä, miten sinä näet itsesi.
Ulkoinen hyväksyntä on väliaikaista, se voi olla väärää, mutta sisältä tuleva luottamus ylläpitää sinua ikuisesti. Kukaan ei määrittele arvoasi. Jos toimit sen mukaan, mitä ulkopuoliset ihmiset sanovat, menetät tiesi. Todellinen arvo on jotain, joka kuuluu vain sinulle. Joka päivä lisäät itsellesi jotain, joka päivä tulet vahvemmaksi. Opit tuntemaan itsesi, hyväksyt virheesi ja liikut oikeaan suuntaan. Opit olemaan antamatta muiden ihmisten kommenttien vaikuttaa sinuun. Riippumatta siitä, mitä ihmiset sanovat, menet omaa tietäsi. Oman arvosi tunteminen vapauttaa sinut. Tärkeää on se, mitä tiedät, ei se, mitä kerrot muille. Jos yrität aina todistaa itsesi muille, se tarkoittaa, ettet luota itseesi, et tunne arvoasi etsimällä ulkopuolista hyväksyntää, vaan tunnustamalla voiman itsessäsi. Kukaan ei opeta sinulle arvoasi, sillä sinä tiedät jo arvosi. Tee kivusta ystäväsi. Sinun on tehtävä kivusta ystäväsi. Ihmiset yrittävät paeta kipua, he pitävät sitä vihollisena. Mutta te syleilette kipua ja hyväksytte sen opettajana. Kipu saa sinut kasvamaan, kaikki kipu tekee sinusta vahvemman. Sen sijaan, että näkisitte kivun vihollisena, hyväksytte sen ystävänä, joka saa teidät kasvamaan. Elämä työntää ja kaataa sinua aina. Mutta sinun on muistettava tämä. Todelliset soturit hyväksyvät kivun. He ottavat opikseen jokaisesta kivusta. He ammentavat voimaa jokaisesta vaikeudesta. Kipu on olemassa rakentaakseen sinua, ei repimään sinua alas. Mitä enemmän sisäistät kipua, sitä vahvemmaksi tulet. Sillä kipu paljastaa heikkoutesi ja antaa sinulle mahdollisuuden vahvistaa niitä. Kipu koettelee sinua, työntää sinut rajojesi yli, lakkaa siis pitämästä kipua vihollisena ja hyväksy se opettajana. Kipu muokkaa sinua, tekee sinusta paremman ihmisen. Jokainen kipu vie sinut askeleen eteenpäin. Kun ihmiset pakenevat kipua, sinä juokset sitä kohti. Kipu ei tuhoa sinua, se luo sinua. Jos teet kivusta ystäväsi tänään, se kiittää sinua tulevaisuudessa. Jokainen vaikeus on mahdollisuus. Jokainen kipu on uusi alku. Kivun hyväksyminen ystäväksi tekee sinusta voittamattoman. Sillä ihminen, joka on tehnyt kivusta ystävänsä, ei pakene vaikeuksia. Hän ottaa aina askeleen eteenpäin. Kipu on jotain, joka vahvistaa sinua, ei jotain, joka rajoittaa sinua. Ota siis tänään kipu vastaan. Älkää lähestykö sitä vihollisena, vaan ottakaa se vastaan opettajana. Kun kipu on ystäväsi, mikään ei voi pysäyttää sinua. Sillä kun hyväksyt kivun ystävänä, sinusta tulee vahvempi jokaista elämän osa-aluetta vastaan. Kipu ei ole vihollisesi, se on suurin ystäväsi kehityksessäsi. Jos kuuntelette sitä, mitä olen kertonut teille tähän mennessä, ja palaatte sitten takaisin vanhaan kurjaan elämäänne, mene katsomaan muita videoita, koska tämä on totuuden paikka. Täällä ei valiteta, ei tekosyitä täällä on vain sota. Jos elätte ikään kuin teille ei tapahtuisi mitään, se on kuin panssari sielunne. Tästä lähtien, riippumatta siitä, mitä elämä heittää päällenne, kohtaatte sen hymyillen. Ne, jotka eivät siihen pysty, viettävät loppuelämänsä ryömien kuin orjat. Valinta on teidän. Sinusta tulee joko soturi tai uhri. Joko voitat kivun tai kipu syö sinut. Sammuta nyt video ja aloita tänään kuin soturi. Kukaan ei tee sitä puolestasi.